No niin, tervetuloa. Edison, onko sulla paljon vapaa-aikaa? Ei ole paljon, mutta joskus mulla on. Joo, miksi? Miksi ei ole paljon? Koska arkipäivä mä oon koulussa 5 päivää viikossa. Sitten koulun jälkeen mä käyn jalkapallotreeniin tai matsiin. Okei. Mutta vastaatko sä jalkapalloa? Joo. Joo, kyllä. Jäljistä, futista. Joo, futista harrastan, kyllä. Okei. Okay. Joo. Joka päivä, niinkö? Harrastaatko, pelaatko sä? Joo, sorry. En pelaa joka päivä. Joo. Se on 4 kertaa viikossa tai 5. Joo, 4 kertaa viikossa. Tai 5 kertaa viikossa. Tai 5 kertaa. Joo. No entä viikonloppuna? Onko sulla vapaa-aika? Joo, nyt mulla on vapaa-aika sunnuntaina, koska eilen me perattiin maatsi Espoossa. Okay. Sitten tänään on niin vapaa-aika. Joo. Matsi, jalkapallomatsi perutettiin. Joo, jalkapallomatsi. Jalkapallomatsi, kyllä. Perutettiin. Valitettavasti. Unfortunately. Valitettavasti. Yeah. Joo. Okei. Okay. Nyt mä kysyn kysymyksen sulta. Mitä sä teet aina vapaa-aikana, kun sulla on vapaa-aika? Mitä sä teet aina? Siivous. Joo. Mitä sä teet? Mä siivoan. Kyllä. Joo. Ja joskus mä katsoin televisiota. Joo, anteeksi. Missä sä siivoat? Mun makuhuone ja olohuone ja keittiöstä. Elikkä kotona? Siivoatko kotona? Joo. Kotona, niinkö? Joo. Siivoan kotona. Kyllä. Ja katson televisiota. Joo. Ja katson telkkaria. Joo. Telkkaria, televisiota, kyllä. Mm. Aina. Aina. Joo. When I have free time, sano suomeksi. Sano suomeksi. When I have free time, sano. Kun mulla on vapaa-aika. Kyllä, vapaa-aika, joo. Mä siivoan ja katson telkkaria. Telkkaria. Kyllä, joo. Tämä on uusi sana, telkkaria. Telkkari, televisio. Televisio. Joo, televisio, kyllä. Telkkari, televisio. Ja televisio. Televisio, kyllä. Hyvä. Mitä sä teet usein? Kato, usein sun vapaa-aikana. Often, usein, joo. Vapaa-aikana mä leipun, mä lentoiduin. Usein. Ja usein. Joo, usein, kyllä. Nukun paljon, niin sitten. Joo, nukun paljon, usein. Ja usein. Nukun paljon ja rentoudun, kyllä. Ja rentoudun. Joo, kun? Kun minulla on vapaa-aikaa. Joo, kun mulla on vapaa-aikaa, kyllä. Tai kun mulla on aikaa, sä voit sanoa. Ja. Mulla on aikaa, joo.
Kyllä, hyvä. Mitä sä teet joka päivä sun vapaa-aikana? Joka päivä? Joka päivä, joo. Ei ole vapaa-aikana. Eiku, mitä sä teet joka päivä? Minä syön. Joo, mitä sä syöt? Syötkö sä suomalaista ruokaa? Ja joskus, mutta ja joskus, mutta mä haluan saada afrikkalaista ruokaa. Afrikkalaista ruokaa? Ja afrikkalaista. Okei. Teetkö sä itse vai käytkö ravintolassa? Joo, mä teen itse. Okei. Tai perheen kanssa. Joo. Afrikkalaista ruokaa. Joo. Mä en ole maistanut koskaan afrikkalaista ruokaa. Joo, se on hyvä. Tätä kokeilla. Okei. Joo. Kyllä. Mutta täällä ei ole sitä afrikkalaista ravintolaa Kemissä. Ei ole. Joo. Missä sä asut, Edison? Helsingissä. Okei. Siellä on varmasti, mutta täällä ei ole. Ja sinä osaat itse. Sinä teet itse. Joo, mä afrikkalaista ruokaa. Kyllä. Kyllä. Okei. No, mitä sä teet joka toinen päivä? Joka toinen päivä? Kyllä. Joka toinen päivä. Esimerkiksi lauantaina. Ei. Maanantaina ja sitten keskiviikkona, perjantaina ja sunnuntaina. Joka toinen päivä, every second day. Okei. Okay. Joo. Minä käyn kuntosalilla joskus. Okei. Okay. Joo, ei joskus, joka toinen päivä. Ja joka toinen päivä. Joo. Joka toinen päivä mä käyn. Missä sä käyt joka päivä? Kuntosalilla. Kuntosalilla, kyllä. Kuntosalilla, joo. Miksi sä käyt kuntosalilla? Koska mä haluan treenata sun lihakset. kyllä, joo. Joo, se on hyvä terveydelle. Yeah, it's good for health. Yeah, so. Joo, se on hyvä sun terveydelle, kyllä. Joo. Jalkapallon pelaaminen ja sitten tämä kuntosali, kyllä. Tai käynyt saunassa. Joo. Onko sulla sähkösauna? Ei ole sähkösauna. Joo, onko sulla sauna? Joo, mulla on sauna. On sauna. Onko sähkösauna? Kato. Ei ole sähkö. Ei. No sitten puusauna. Sauna on puusauna, niin. Okei. Niin. Joo, puusauna, kyllä. Kuinka usein sä puusaunasta? Mitä? Kuinka usein sä käyt saunassa? How often? Kuinka usein sä käyt saunassa? So, 2 kertaa. Joo. So, 2 times a week? Yeah, yes, 2 times. Okei. Okay. Joo, puhu. 2? 2 kertaa viikossa. Hyvä. Joo. Mä käyn saunassa 2 kertaa viikossa. Joo. Kyllä. Käytkö yksin saunassa? Mitä? Käytkö sä yksin saunassa?
alone or with somebody? Io stavo in vacanza. Ok. Joo. Tai... Joo, tyttöystävän kanssa vai? Joo, tyttöystävän kanssa. Tyttöystävän kanssa, kyllä, kyllä. Joo, ei yksin, sä et käy yksin. Mm. Kyllä, hyvä. Mitä sä kerran viikossa? Mitä? One time a week. Mitä sä teet kerran viikossa? One time a week. Mitä mä teen kerran viikossa? Kyllä. Mitä sä teet kerran viikossa? Ei ole mitään. Mm. No ehkä sä, kuinka usein sä käyt kaupassa esimerkiksi? Käytkö joka päivä? Ei ole joka päivä, mutta 2-5 kertaa viikossa, mutta jotain mä teen kerran viikossa on mitä se on? Ja katson elokuvia. Okei, joo. Eli mä katson leffoja. Leffoja kerran viikossa. Joo. Mistä käykö komedioista? Mitä? Komedia. Minkälaisia leffoja sä katsot? Komedioita, kauhuelokuvia, kauhuleffoja? Horror films or komedia or amerikkalainen elokuvia. Okei. Okay. Amerikkalaisia. Joo, thrilleri? Yeah. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Katson leffoja kerran viikossa. Mm-hmm. Kun minulla on vapaa-aika. Mitä? Kuuletko mua edessä? Jaa, kuulin. No niin, joo, okei. Okay. Elikkä sä tykkäät amerikkalaisista leffoista? Jaa. Eiks vaan? Joo. Niin. Joo. Kyllä. Mä tykkään. Mä kirjoitan. Jaha, kirjoita. Mä tykkään amerikkalaisista. Leffoista. Joo. Amerikkalaisista leffoista. Kyllä. Joo. Okei. Täällä on Ipara. Ipara, tervetuloa. Kiitos. Hei. Moi, Lempe. Ipara. Moi. Joo.
Mitä sä teet kerran viikossa? Töistä McDonald'sa. Joo. Kerran viikossa. One time a week. Kerran viikossa. Sorry, what does it mean? So, it means one time a week. Kerran viikossa. Joo. Mitä sä teet? What do you do one time a week? Silloin. Mitä? Silloin ulkaa palloa. Okei, joo. Pelaan. Joo, mä pelaan sulkapalloa kerran viikossa. Joo, kerran viikossa. Hyvä. Mitä sä teet joka päivä, Hipara? Mitä sä teet joka päivä? What do you do every day? Joka päivä teen ruokaa. Okei, okay. Joo. Kotona. Kyllä. Minkälaista ruokaa? Suomalaista? Aasialaista? Arabialaista? Italialaista? Kaikki. Kaikenlaista. Joo, kaikenlaista. Joo, mä teen kaikenlaista. Oho, mihin mä kirjoitan hetkinen? Kaikenlaista ruokaa. Joka päivä. Joo. Kyllä. Hyvä. Entä kun sulla on vapaa-aika? Mitä sä teet, Ipara? Joka päivä sun vapaa-aikana? When you have free time. Joo. Mihin? Shopping center. Kauppakeskus. Kauppakeskus. Joo. Kaverin kanssa. Joo, okei. Okay. Elikkä kun tai mun vapaa aikana. Mun vapaa-aikana mä käyn kauppakeskuksessa ostoksella shopin. Joo. Joo. Kauppakeskuksessa kaverin kanssa. Kyllä. Kaverin kanssa. Joo. Käytkö sä ostoksella joka päivä, Ipara? So, shopping every day or? No. Kuinka usein? Okay. How often? Viikonloppuna. Okei. Joo. Elikkä joka viikko. Joo. Every week. Yes? Ei. No. Jotain. Joskus. Okei. Okay. Käyn kauppakeskuksessa kaverin kanssa. Joo, eli mä käyn joskus. Kyllä, sometimes, joskus. Joo, hyvä. Kiitos. Kyllä, kiitos. Lempi? Joo, mä olen täällä. Joo. Mitä sä teet pari kertaa kuussa? Pari kertaa kuussa, mitä mä teet? Mä teen, joo, mä kävin kaupassa, joo. Mä kävin kaupassa pari kertaa kuukausi. Kuussa, ei viikossa. Kuussa, joo. Käytkö sä kaupassa, joo. Kaupassa käy joka viikon, joo. Joka viikko. Joo. Okei. Mutta pari kuukausia mitä? Joo.
mutta mä tiedän, pari kuukausia mä kävin Helsingissä kaupunkissa. Okei. Koska kaukana? Joo. Koska on kaukana se yli 100 kilometriä. Joo. Mä käyn Helsingissä pari kertaa kuussa. Joo. Joo. Lempi, mitä sä teet silloin tällöin? Silloin tällöin. Mä teen silloin tällöin. Joo. Joo, mä ymmärrän, mutta silloin tällöin. Silloin mä kävin tapasin minun ystäväni. Joo. Onko sulla yksi ystävä vai? Onko yksi? Yksi ystävä. Joo, kyllä. On. Onko suomalainen? Joo, suomalainen myös. Joo. Ja thaimalainen myös. Joo. Missä te käytte yhdessä, Lempi? Useimmiten kirkossa. Kirkossa, ahaa. Okei, okay. Ja silloin tällöin. Joo, ei ole mitään aikataulaa. Joo. Tämä tarkoittaa silloin. Tällöin. Joo, silloin tällöin me ystäväni kanssa, me ystäväni kanssa käydään kirkossa. Joo. Joo. Silloin tällöin ei ole mitään aikataulua. Joo. Ei ole. Joo. Joo. Time day. Ah, okei. Okay. Yeah, sä puhut englantia. Joo, eli hyvä, no hyvä. Timetables. Joo, joo. Joo, silloin tällöin. Jot haluan kävistä mennä. Kyllä, kyllä, kun sä haluat mennä. Ei sano mitään melloin. Joo, joo. Sun ystävä haluaa käydä kirkossa ja säkin haluat käydä kirkossa ja te menette kirkon. Joo. Joo. Silloin tällöin, kyllä. Mm-hmm. Okei. Okay. Kiitos, Lempi. Entä sitten Edison? Joo. Joo. Mitä sä teet harvoin? Mitä mä teen harvoin? Harvoin, joo. Mä kävin kaupassa. Ei. Harvoin. Joo, harvoin. Minä kävin metsässä. Okei. Okay. Mä käyn metsässä. Joo. Mä käyn metsässä harvoin. Okei. Okay. Miksi Edison? Miksi metsässä sä käyt? Mitä sä teet siellä metsässä? Katsomaan eläimiä. Katsot eläimiä. Okei. Okay. Joo. Onko niitä paljon metsässä? Joo. On. Joo. Esimerkiksi. Joo. Ensimmäiseksi orava. Okei. Okay. Joo. Siiri. Orava. Joo. Ja. Kyllä. Ja. Lintuja ehkä, birds. Lintuja, kyllä, voi olla. No niin, tuota. Sä voit sanoa, koska ei yksi orava metsässä, ei yksi, eli paljon ehkä, joo, oravia. Oravia, joo. Mä käyn metsässä harvoin. Mä käyn metsässä katsomassa.
Eläimiä. Eläimiä. No joo, miksi ei? Katsomassa eläimeä. Harvoin, okei. Okay. Harvoin. Joo. Metsässä on esimerkiksi paljon oravia. Ja lintuja. Ja lintuja, kyllä. Ja lintuja. Joo, okei. Okay. Edison, mitä sä et tee koskaan? Never. Vapaa-ajalla, sun vapaa-ajalla. Mitä sä et tee koskaan sun vapaa-ajalla? En pelaa jalkapalloa. Never. Yeah. Sinä sanoit, että sä pelaat jalkapalloa. En pelata, mutta vapaa-aika en pelaa. Okei. Mun vapaa-aikana tai ajalla mä en koskaan puhu. En koskaan pelata jalkapalloa. Pelaa jalkapalloa. Ja lista. Ja lista. Joo. Ja lista, kyllä. Okei. Hyvä. Mitä Lempi, kiitos. Lempi, mitä sä et tee koskaan? Kun mun vapaa-aikana, mä en koskaan suoraan kotona. Joo, mun vapaa-aikana en koskaan suoraan ruokaa kotona. Joo, en koskaan syö kotona. Missä sä syöt sitten? Mä menen kaupunkiin ja syödään ravintolassa. Eli tarkoitatko sä tuota sun vapaa-päiviä, että kun sulla ei ole töitä? Joo. Jos sä et käy töissä sitten. Joo. Kyllä, kyllä. Joo, sä et syö kotona. Sä menet ravintolaan. Mm-hmm. Menetkö sä ravintolaan? Joo. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Tuota. Ipara. Yes. Sun vapaa-aikana, mitä sä et tee koskaan? What you never do when you have free time? En koskaan. Joo. En koskaan. Joo. Pelata. Mun vapaa-aikana. Joo. Pelaa lentopalloa. Hyvä. Joo, en koskaan pelaa lentopalloa. Joo. Sä pelaat sulkapalloa. Vain sulkapalloa. Vain sulkapalloa. Joo. Ipara, katso nyt näitä. Look at these, please. Ymmärrätkö sä kaikki? Aina, usein, kerran aina, viikossa. Joo. Always. Joo. Usein. Often. Kyllä. Joka päivä. I don't know what joka päivä. Every day. Joka päivä maanantaina, tiistaina, keskiviikkoa, torstaina, perjantaina. Lauantaina ja sunnuntaina. Joo. Joka toinen päivä. Toinen. Every working day? No. Second. Every second day. Joo. Joka toinen päivä. Kyllä. Okay. Joo. Kerran viikossa. Kerran viikossa. Once a week. Joo. And, 2 to 3 times a week. Joo. Pari kuussa. Pari a couple of times a month? Kyllä. Joo. Okay. Kyllä. Okei. Okay. Joskus. Sometimes. Sometimes, joo. Harvoin, seldom, en koskaan, never, mutta silloin
tällöin. Mä en tiedä, miten englanniksi silloin, tällöin, pieni hetki englanniksi. Se olisi sitten once in a while. Occasionally. Ipara. Yes. Yeah. Joo. Yeah. Occasionally, once in a while. Something like that. Ymmärrätkö sä tämän? Joo. Ymmärrän. Joo. Kiitos. Kyllä. From time to time also. You can say from time to time in English. So silloin tällöin. Silloin mitä sä teet? Joo, mitä sä teet silloin tällöin? Kun sulla on vapaa aika. Mitä sä teet silloin tällöin? Se on vaikea kysyä. Joo. No. Silloin me tein Ehkä sä laulat, ehkä sä tanssit. Okei. Katso series. Mä katson telkkaria, vai mitä? TV series, drama. TV drama. Sarjoja? Yes, series, TV shows. Sarja? Oh, I don't understand movie? No. Not movie, but with a lot of episodes. Voisitko kirjoittaa chattiin, Ipara? Okay. Joo, kirjoita englanniksi. En mä nyt vielä en ymmärrä. Mikä? Kirjoita. TV. Okei, sarja on se. Joo. Silloin katson sarjoja. Ipara, sarjoja. Joo, telkkarista. Kyllä. Joo, mä katson sarjoja telkkarista. Nyt mun täytyy lopettaa, kun siellä on joku katastrofi makuhuoneessa. Joo. Jatketaan sitten ensi viikolla, ensi sunnuntaina. Jatketaan kyllä. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi. Moikka. No moi. Tervetuloa.